No se on sillä tavalla aika suuri ja kunnioitettavaa saada purjehtia siitä pokaalista, koska se on toiseksi vanhin pokaali maailmassa, mistä vielä purjehditaan. Et se on kyllä, se on hieno asia. Sehän tekee sitä erityisen arvokkaan ja se on suuri kunnia saada osallistua siihen kilpailuun. Itämeren tila on meitä kaikkia huolestuttava asia ja se on hienoa, että Sinebrykov on mukana siinä, kuten kaikki me, jotka purjehdimme, jotka hyödynnämme, jotka nautimme merestä, niin meidän täytyy olla siinä työssä mukana. Ja kaikkein vaarallisinta on se, että me käännetään selkämme tuolle Itämerelle ja koetaan, että se on jo menetetty. Se ei ole millään tavalla menetetty. The most important thing is the awareness. Meidän pitää laajasti kaikkien yhdessä ymmärtää, miten tärkeät meret on ihmiskunnan ja maapallon tulevaisuuden kannalta. Vi ser ju nu när det blir den här varma julimånaden så är det rätt mycket alger utanför och det är otroligt viktigt att alla fortsätter kämpa för att träna Östersjön. BSAG on käynnistänyt valtavan ison maataloushankkeen, jossa me vähennetään Itämeren päästöjä ja samalla torjutaan ilmastonmuutosta ja lisätään monimuotoisuutta. No, KOFhan panostaa aika paljon Itämerityöhön, eli paitsi että on Carbon Actionissa mukana viemässä viestiä, niin myös Sinebrykovin oman toiminnan hiilidioksidipäästöjen vähentäminen on merkittävää, koska ilmastonmuutos vaikuttaa suoraan Itämereen.